4 vuotta sitten suomalaisnainen Tiina Jauhiainen lähti Dubaista pakomatkalle Dubain prinsessan Latifan saattamiseksi vapauteen. Pako päättyi 8 päivää myöhemmin Goan edustalle, kun Intian rajavartioston joukot hyökkäsivät laivaan. Nyt Johanna Elomaa on kirjoittanut naisten pakomatkasta kirjan Prinsessan pako. Tervetuloa Tiina Jauhiainen. Kiitos paljon. Niin, sä tutustuit tähän prinsessa Latifaan capoeiran kautta. Opetit sitä hänelle siellä Dubaissa. Kerro vähän, että millainen teidän suhteesta muodostui? Joo, no ensi alkuun mun mielestä Latifa oli tosi hiljainen ja jotenkin sillä, että hän ei halunnut paljon puhua omista yksityisistä asioistaan. Mutta sitten siinä vuosien kuluessa niin hän pystyi avautumaan minulle enemmän ja enemmän ja me tietysti siinä vaiheessa vietettiin jo tosi paljon aikaa yhdessä, että meistä tuli sitä kautta tosi läheisiä ystäviä. Millaista se hänen elämänsä Dubaissa oli? No hänen elämänsä oli kyllä loppujen lopuksi aika rajattua, että hän ei ollut saanut lähteä maasta vuoden 2000 jälkeen ollenkaan. Hän ei saanut opiskella, ei saanut käydä töissä. Et moni, joka näki näitä videoita ja kuvia Latifan laskuvarjohypyistä, niin sai jossain määrin väärän kuvan. Et se oli tavallaan niin kuin Latifalle ainoa keino niin kuin päästä irti siitä sen hetkisestä tilanteesta ja niistä rajoituksista. Niin tosiaan aloitette laskuvarjohyppyharrastuksenkin yhdessä. Joo, sitten kyllä. siellä. No varmaan tiesit, että Dubaissa, niin kuin jos toimii hallitsijaa vastaan, niin silloin ihmisoikeudet, niitä ei oikeastaan ihmisillä siellä ole. Ja että olisit vaarassa, jos jäisit kiinni tästä Latifan paon suunnittelusta tai sen toteuttamisesta, niin miksi silti niin kuin päätit lähteä mukaan tämmöiseen suunnitelmaan, että autat prinsessaa pakenemaan? No Latifa, kun kertoi mulle vuonna 2016 kesällä se taisi olla, niin silloin hän avautui mulle niin kuin enemmän omasta elämästään ja kertoi mulle tosiaan siskostaan Shamsasta ja hänen pakoyrityksestä Britanniassa ja kuinka hänet tuotiin takaisin ja omasta pakomatkastaan vuonna 2002 ja sen jälkeisestä 3,5 vuoden vankeudesta, mikä myös sitten sisälsi niin kuin kidutusta ja se tarina oli jotenkin niin sellainen traaginen ja surullinen, että se jäi jotenkin mulle mieleen. Sitten vuotta myöhemmin, kun Latifa pyysi minua auttamaan, niin mä olin heti valmis lähtemään siihen mukaan, koska mun mielestä hän oli kokenut niin valtavia vääryyksiä koko elämänsä aikana, niin mä halusin auttaa. Niin tosiaankin hän on ollut siellä niin kuin tavallaan Dubain hallitsijan Sheikh Mohammedin niin kuin valvonnan ja hallinnan alaisena ja sitten kaikkea tällaista hänenkin historiassaan oli. No meillä on kuvakin siitä nyt, kun se pakomatka sitten alkoi. Te olette molemmat autossa ja matkalla sieltä Dubaista Omanin rannikolle, sieltä sitten kansainvälisille vesille ja siellä ranskalaisen Herve Jouberdin alukselle, jolla sitten pako jatkusi. Niin tuntuu, että sulla oli tosi iso rooli siinä niin kuin paon alkuvaiheessa. Ilmeisesti tämä ei ollut suunnitelma, että sinä sitten ajat prinsessan pois ja piilotat hänet autoon ja hoidat sinne Omanin rannikolle. Joo, se ei todellakaan ollut suunnitelma alusta alkaen. Ensinnäkin Herven oli tarkoitus järjestää joku, joka meidät hakee Dubaista jollakin keinolla. Se oli se alkuperäinen suunnitelma. Sitten jossain vaiheessa se suunnitelma oli, että Latifan oli tarkoitus sukeltaa melkein 10 kilometrin matka Dubaista Omaniin käyttäen sellaista vedenalaista skootteria. Ja sitten loppupeleissä mä sitten päädyinkin ajamaan hänet siitä rajan yli. Miksi juuri sinä? Meillä ei ollut ketään muuta siinä vaiheessa ja Erve oli tällä hetkellä meitä odottelemassa siellä Sri Lankassa. Taisi olla, että oli hänen viimeinen niin kuin pysähdyspaikkansa. Ja siinä vaiheessa hän oli jo saanut etukäteen aika suuren summan rahaa, niin kuin maksun tästä. Ja hän sanoi, että no jos te ette mitenkään pääse sinne Omanin edustalle, niin mä lähden sitten takaisin tästä Filippiineille. Niin ei oikeastaan meillä muita keinoja ollutkaan, että mun oli pakko tehdä jotain. Tämä ranskalainen turvallisuusalan ammattilainen Herve Joubert oli sitten se, jonka kanssa niin kuin Latifa oli tätä lähtenyt suunnittelemaan. Tuliko siinä luotettua väärään ihmiseen? Kyllä, lievästi sanottuna. Että hänhän jo niin siinä alkukuukausien aikana niin osoittautui kyllä sellaisessa henkilössä, joka oli vähän niin kuin epäilyttävä. Ja tosiaan hän ei voinut luottaa ja kaikki nämä lupaukset tästä järjestelyihin liittyvistä
asioista, niin ei koskaan sitä tapahtuneetkaan. Ja samaten sitten siellä pakolaivalla, niin hänellä ei ollut mitään varasuunnitelmia. Hän huomasi tutkasta, että meitä seuraa laiva ja yläpuolella lensi tällaisia lentokoneita, että meidät oli paikannettu. Hän oli ihan niin kuin paniikista, en mä nyt tiedä mitä me tehdään. Ja polttoainekin loppui, eikä Joo, ja niin? polttoainekin loppui siinä välillä, että joo. No sitten kävi niin, että tosiaan olitte siellä Jobardin aluksella ja jossain vaiheessa kuulitte ääniä, että alukselle oli tultu. Tämä oli se niin kuin matkan pelottavin hetki. Kerro, mitä tapahtui. Te olitte siis Goan rannikolla, että olitte päässyt sinne asti kuitenkin Intian rannikolle tällä pakomatkalla. Niin. Joo, kyllä. Se oli varmaan se pelottavin hetki, että tosiaan sieltä yläkannelta alkoi kuulumaan ääniä ja sitten tosiaan laivalle oli tehty rynnäkkö, että nämä oli Intian erikoisjoukkoja, jotka oli tullut laivaan, että he olivat kaikki aseistettuja. He uhkasivat tappaa minut, että minut tosiaan vietiin sinne laivan ulkokannelle ja minua työnnettiin sinne reunan yli sinne merta kohti ja sanottiin, että ota nyt viimeinen henkäisy, että me ammutaan sun aivot pihalle. Että kyllä se oli sellainen hetki, että sitä ei kyllä varmaan koskaan unohda. Ja sitten kun pystyi näkemään, että Latifa tosiaan 8 päivää ehdittiin olla tällä pakomatkalla ja hänet sitten raahattiin ulos sieltä laivasta. Että hän tietysti yritti taistella vastaan niin paljon kuin pystyi, mutta oli se jotenkin aika kauhea päivä, joo. Ja sitten Latifa vietiin takaisin Dubaihin ja sinut myös. Jouduit sinne keskusvankilaan pariksi viikoksi. Millaista aikaa se oli? Joo, se vankila-aika oli kyllä kanssa sellainen kauhea kokemus. Varsinkin ensimmäisenä päivänä, kun mulle sanottiin, että kukaan ei tiedä, että sut on tuotu tänne. Me voidaan tehdä sulle mitä me halutaan. Ja kun mä yritin kysyä, että voinko mä ottaa yhteyttä esimerkiksi perheeseeni Suomessa tai suurlähetystöön, niin mulle vaan naurettiin, että täältä ei kukaan ota mitään kontakteja minnekään. Sulla oli sellainen olo, että sulle oikeasti voidaan siellä tehdä mitä vaan. Joo, kyllä. Siinä vaiheessa oli, että se oli kyllä tosi pelottavaa. Mutta sitten ääni muuttui kellossa näillä kuulustelijoilla. Joo, kyllä ääni muuttui kellossa ja jälkeenpäin tietysti tiedän, että mistä se johtuu. Että Latifan minun asunnossa ennen matkalle lähtöä, tai siis pakomatkalle lähtöä kuvaama video oli julkaistu. Ja meitä ei enää voitu syyttää Latifan kidnappamisesta. Niin, koska tämä oli se teoria, että sä olit kidnappannut Latifan. Joo, kyllä. Joo. Ja maailmalla herättiin, tähän Suomessakin herättiin, että siellä on nyt Suomen kansalainen jossakin. Ja tämä todennäköisesti vaikutti siihen, että sinut vapautettiin. Joo, ja samoihin aikoihin minut oli ilmoitettu kadonneeksi. Joo. Ja sitten pääsit lentämään Kuopioon sitten jossain vaiheessa ja palasit Lontooseen, missä kotisi tällä hetkellä on. Miten nuo kokemukset, nyt kun tästä kaikesta on 4 vuotta, niin kuinka pystyt suhtautumaan siihen, että tuossahan on traumaattisia tapahtumia yllin kyllin ihmiselle. Miten olet prosessoinut niitä? No musta tuntuu just, että kun on pystynyt puhumaan tästä asiasta näin paljon, niin se on auttanut jotenkin kaikkien näiden asioiden läpikäymisessä. Ja tietysti ystävät ja perhe ja kaikki on ollut tukemassa, mikä on ollut tosi mukava. No reilut pari vuotta sitten pakomatkan jälkeen, niin sä kampanjoit ihan täysipäiväisesti Latifan vapauttamiseksi. Ja viime kesänä tämä kampanja nyt sitten lopetettiin sen jälkeen, kun muun muassa hänen serkkunsa onnistui tapaamaan tai pääsi tapaamaan Latifan, joka oli silloin Islannissa ja ilmeisesti hän on nyt enemmän vapaalla jalalla. Ihmiset on kuitenkin odottanut, että sieltä tulisi joku semmoinen, että Latifa ilmoittaisi, että olen nyt vapaa ja tämmöistä ei ole kuulunut. Mistä se johtuu? Joo, mäkin olen saanut tosi monia yhteydenottoja ihmisiltä ja henkilöiltä, jotka on tukenut tätä Free Latifa-kampanjaa kysyen samaa. Mutta tietenkin Latifa on joutunut suostumaan varmaan jonkunlaisiin ehtoihin silloin, kun hänet on päästetty sieltä vankilasta vapaaksi. Että mä luulen, että niin kauan kun hän on Arabiemiraateissa, niin hän ei voi minkäänlaista julkista lausuntoa tehdä tai kertoa kokemuksistaan, mitä on tapahtunut viimeisen 4 vuoden aikana. Sä sait hänen yhteyden keväällä ja sitten lopulta saitte salakuljetettua tai joku salakuljetti hänelle jopa puhelimenkin, että te olitte semmoisen vuoden verran, olitte tässä vuonna 2019 alkaen suoraan yhteydessä. Millaista se hänen elämänsä silloin siellä Dubaissa oli?
No silloin kun mulla oli se yhteys Latifaan, niin hänhän oli silloin tällaisessa talossa, mikä oli tavallaan niin kuin, vähän niin kuin vankilaksi tehty talo, että tosiaan ikkunat oli suljettu kiinni ja siellä oli vartijoita ja poliiseja, eikä hän saanut lähteä sieltä pois. Että hän oli niin kuin vankina. Et ensi alkuunhan se oli tietysti tosi ihana, kun me pystyttiin olemaan yhteydessä, mutta sitten jotenkin aika pian se karu totuus kävi ilmi, että mä olin tällaisessa salaisessa yhteydessä ystävän kanssa, joka oli vankina, joka pelkäsi niin kuin joka päivä henkensä edestä, että se oli kyllä aikamoinen kokemus. Ja sitten kun se piti pitää niin paljon salassa että siitä ei voinut edes puhua. No miten nykyään, minkä verran Latifa on sulla mielessä? No ei varmaan päivääkään mene ohi, että jossain vaiheessa niin kuin tämä kaikki ja hän ei tulisi niin kuin mieleen, että varsinkin nyt kun taas puhun tämänkin kirjan julkaisunkin takia niin asiasta näin paljon, niin kyllä se taas tulee niin kuin mieleen useammankin kerran päivässä. Toivottavasti joskus vielä tapaatte. Kiitoksia Tiina Jauhiainen. Kiitos paljon.